Moi! Me tehdään nyt tää smoothie-haaste ja meillä on siis 5 pahaa ja 5 hyvää. Ja hyvät on hyvä kaakaojauhe, hunaja, jäiset mustikat, sokeri ja vadelmahillo. Sitten nämä pahat on suola, kaneli, tabasco, lypsyöljy ja kaurahiutaleet. Joo, ja Eve aloittaa nostamalla ensimmäisen aineen. Hyvä kaakaojauhe. Hunaja! Ei. Sokeri. Vadelmahillo. Hunajaa ja vadelmahilloa. Mustika. Kaikki hyvät meni. No niin, nyt on pelkkiä pahoja. Kaneli. Mä olisin just voinut. Suola. Kaurahiutaleet. Ei vitsi, mä haluan öljyä. Eli mä sain sitten tapaskon. Hyvä. Sitten me arvotaan, että tuleeko maitoa vai mehua. Ja eiks nyt mä sanon? Joo. Mä just en just toivon maitoa, koska kaurahiutaleisiin sopii maito. Maito! Ei. Sä sait Mehu. Sitten me arvotaan, että tuleeko iso, pieni vai iso, keskikokoinen vai pieni lasi. Iso. Ei. Pieni! Mä oon aina saanut pienen. Ei oo kiva, mä en pysty. Tai kun mä tein tämän mun kavereitten kanssa, niin mä sain silloinkin tämän pienen. Mutta me menemme nyt tekemään. Joo, eli nyt me sekoitettiin nämä aineet ja mun tästä tuli tän näköistä. Ja tää on vähän tällaista, että tää maito on tuolla pohjalla. Mä en pysty oikeesti edes haistaa tätä, koska mä en tiedä. Tää tuoksuu kanelille. Tää haisee ihan hirveelle. Mä en tiedä miltä se haisee. Tuollaiselle... Tuosta tulee mieleen vähän niinku suklaa. Ehkä siitä kaakaosta. Tai sellainen tumma suklaa. Kippis. Otetaan nyt tosta. Tee nyt. Mä pystyn. Oikeastaan haisee siitä. Tää on oikeesti hyvää. Tää on hyvää. Oikeesti tää on hyvää. Oikeesti. Mä en maista.
Kanelia voisi toki olla vähän vähemmän, mutta... Saat maistaa. Haluatko maistaa tätä? Pieni, vähästi. Vähän. Tää on just hyvä. Maistuu kanelista maidon. Oikeesti maidon. Nyt sä saat maistaa tota oikeesti. Mä voitin. Juhuu! Niin. Miten tämä maistuu tolla? Siinä olisi kaikkea hyvää. Suola ja sokeri. Tää maistuu suolalle. Me nyt laitettiin Even juotavaa tähän pienempään lasiin. Okei, eli mä voitin ja Eve ei nyt oikein suoriutunut tästä. Kokeilkaa itse samoilla aineksilla. Mutta nähdään seuraavassa videossa. Moikka!